No sitten jatketaan tähän verkkoseminaarin kolmanteen osioon, eli näkökulma vaihtuu ja katsotaan sitten tilannetta sairauden pitkittyessä. Ja tästä ensimmäisenä huomioita sitten sairauspäivärahasta ja osasairauspäivärahasta. Silloin, jos sitten ollaan tilanteessa, että sairauspäivärahakausi, eli se vuosi työkyvyttömyyttä on siellä takana päin ja edelleen tilanne on sen sairauden ja työkyvyn näkökulmastakin ennallaan sen asianmukaisen hoidon ja mahdollisesti jonkun kuntoutustoimenpiteen jälkeenkin, niin uudelleen on tietysti tarve pysähtyä ja arvioida sitä kokonaisuutta ja myös sitten kuntoutustarvetta erityisesti, eli miettiä sitä, että voisiko sitä työkykyä, toimintakykyä vielä kuitenkin kohentaa kuntoutuksellisin keinoin, ammatillisella tai lääkinnällisellä kuntoutuksella esimerkiksi tai molemmillakin. Ja jos näin sitten on, niin toki lähteä sitten sinne kuntoutuksen polulle ja sitä kohti. Ja tässä kohtaa on olennaista myöskin huomioida, että se työkyvyttömyyden määritelmä hän muuttuu sitten sen sairauspäivärahakauden jälkeen, kun sitten lähdetään hakemaan kuntoutustukea tai työkyvyttömyyseläkettä joko Kelasta tai sitten työeläkelaitoksesta. Ja sitten on myös hyvä tietää, että millä edellytyksillä ja milloin sitten sairauspäivärahaa ja myöskin osa sairauspäivärahaa voi saada jatkossa uudelleen, jos se enimmäisaika on siellä jo täyttynyt. Tässä vielä tarkemmin näkyy nämä työkyvyttömyyden määritelmät ja niiden erot sitten näissä Kelan työkyvyttömyysetuuksissa. Eli sairauspäivärahassa ja osa sairauspäivärahassa on tämä ammatillisen työkyvyttömyyden määritelmä, eli sitä työkykyä arvioidaan suhteessa siihen omaan tai siihen läheisesti verrattavaan työhön, kun taas sitten täällä kansaneläkelain mukaisessa kuntoutustuessa ja työkyvyttömyyseläkkeessä on niin sanottu yleisen työkyvyttömyyden määritelmä alle 60-vuotiailla, eli työkykyä arvioidaan sitten siihen omaan sekä myös muuhun sopivaan kohtuullisen toimeentulon turvaavaan työhön. Ja sitten taas 60 vuotta täyttäneillä työkykyä arvioidaan omaan työhön, jos työura on ollut pitkä ja Kelan ratkaisukäytännössä rajana on käytännössä pidetty sitten vähintään 10 vuoden työskentelyä. Ja vielä tärkeä huomata, että työeläke puolella on vielä sitten oma työkyvyttömyyden määritelmä. Oma osio oli tässä, kiitos. No niin, sitten kun meillähän voi käydä niin, että sairaus pitkittyy ja voi joutua siihen tilanteeseen, että sairaus- tai osasairauspäivärahakausi onkin tullut jo aiemmin täyteen, niin mitä sitten? Eli katsotaan hiukan näitä sääntöjä, milloin sitä päivärahaa voi sitten uudelleen saada. Tässä vielä näitä vaihtoehdot näistä tilanteista, eli miten päivärahaa voi saada uudelleen sen enimmäisajan täyttymisen jälkeen. Ja samat säännöt pätee tosiaan sairaus- ja osasairauspäivärahaan. Ja ensimmäisenä vaihtoehtona on tämä sama sairaus, eli sairauspäivärahaa voi saada saman sairauden perusteella uudestaan, kun henkilö on ollut vähintään 12 kuukauden ajan yhtäjaksoisesti työkykyinen. Toinen tilanne, joka koskee työntekijöitä tai yrittäjiä, on nämä lisäpäivät. Eli niihin voi olla oikeus tilanteessa, jossa 12 kuukauden yhtäjaksoinen työkykyisyysaika ei ole vielä täyttynyt, ja henkilö on työskennellyt enimmäisen jälkeen yhtäjaksoisesti vähintään 30 päivää, ja kysymyksessä on sama sairaus kuin siellä enimmäisajalla. Ja tällä yhtäjaksoisella 30 päivän työskentelyllä tarkoitan kalenteripäiviä, eli ne sisältävät myös sunnuntait ja pyhäpäivät. Ja lisäpäivän osalta tätä sairauspäivärahaa voidaan myöntää yhdessä tai useammassa jaksossa yhteensä enintään 50 arkipäivää, ja tälle lasketaan oma kertymä. Lisäpäivissä omavastuuaikaan ja päivärahan määrään laskentaan sovelletaan samoja säännöksiä kuin päivärahan yleensä, ja myös lisäpäivät maksetaan työnantajalle, jos on maksanut sairausajan palkkaa. Ja viimeisenä vaihtoehtona on sitten, jos kyseessä on uusi sairaus.
Eli jos työkyvyttömyyden aiheuttaa uusi sairaus, niin henkilöllä voi olla oikeus uudelleen sairauspäivärahaan. Seuraavaksi hiukan taas esimerkin valossa sairauspäivärahatilanne. Eli tässä on 23-vuotias Emman tilanne. Ja Emma jäi sairauspäivärahalle kevätlukukaudella koulun keskeydyttyä. Hän sai sairauspäivärahaa useissa jaksoissa enimmäisaikaan asti, koska oli masennuksen takia työkyvytön. Emmalla oli todettu keskiväkeen masennus, jonka vuoksi hänellä oli tiivis hoitosuhde nuorisopsykiatrialla. Ja hoitoon kuului lääkehoito ja keskustelukäynnit psykologin luona. Ja muu kuntoutus ei ollut vielä ajankohtaista tässä vaiheessa. Ja Emma oli hakenut sairauspäiväraakauden jälkeen kuntoutustukea, mutta sitä ei myönnetty, koska ei todettu kansaneläkelain mukaista työkyvyttömyyttä. Ja näin Emman päivärahakausi tuli täyteen. No, onneksi Emma aloitti myöhemmin opinnot. Ja toivotaan tietysti, että Emman työ- ja opiskelukyky säilyy. Mutta jos hän kuitenkin sairastuisi uudelleen, hänellä on tietyin edellytyksiin mahdollisuus saada sairauspäivärahaa uudelleen. Eli nuo, mitä edellä esitteli, ne vaihtoehdot. Ja siltä varalta, että Emma nyt sitten sairastuisi uudelleen, koska hän on opiskelija, niin käydään läpi näitä opiskelijoiden tilanteita ja miten opiskelijan sairauspäiväraha näyttäytyy. Eli perusperiaate on se, että jos on työkyvytön, voi hakea sairauspäivärahaa, ja tämähän pätee myös opiskelijan tilanteessa. Jos opinnot keskeytyy sairauden takia ja opiskelee toisen asteen oppilaitoksessa, niin niistä opintojen keskeytymisestä on ilmoitettava Kelalle. Ja jos opiskelee korkeakoulussa ja ne opinnot ei edisty, niin on pohdittava, että kannattaako niitä opintotukikuukausia ylipäänsä kuluttaa. Ja opiskelija voi joutua selvittämään tilannetta Kelalle, jos hän nostaa opintotukea ja opintosuorituksia kertyy liian vähän. Ja sitten jos on syynä sairaus, niin hän varmasti sitten pyytää lääkärin todistusta. Ja sitä voidaan tarvita myös siinä tilanteessa, että opintotukia on loppumassa ja joutuu hakemaan jatkoa opintotuelle. Sitten on huomattava, että sairauspäivärahaa ja opintotukea ei voi saada samaan aikaan. Mutta opintotuen nostamista voi jatkaa siihen saakka, että Kela myöntää sen sairauspäivärahan. Ja tämän jälkeen opintotuki lakkautetaan automaattisesti. Huomaa kuitenkin, että tämä työnantajalle maksettu sairauspäiväraha ei estä opintotuen saamista. Eli jos on opiskelija ollut töissä ja sairauspäiväraha on maksettu työnantajalle, niin se ei vaikuta sitten opintotukeen. Ja jos jatkaa päätoimisia opintoja, niin siitä täytyy ilmoittaa Kelaan. Ja opiskelijan sairastumisen tilanteesta löytyy hyvin kela.fi-sivulta tietoa. Hieman lisää opiskelijan sairauspäiväraha-asioita. Eli opiskelija voi siis saada sairauspäivärahaa, mutta hänellä ei ole oikeutta osa sairauspäivärahaa. Ja opiskelijan on mahdollista saada sairauspäivärahaa siinäkin tilanteessa, että hän opiskelisi vähäisissä määrin sen sairauspäivärahakaudella. Ja tällä vähäisellä määrällä tarkoitetaan opiskelua, joka on määrältään enintään 40% ohjeellisesta lukukauden tai lukuvuoden opiskelutavoitteesta. Sitten kun opiskelukyky palautuu eikä opiskelija ole enää työkyvytön, hän voi palata kokoaikaisen opiskelijan hakea jälleen opintotukea. Mutta tätä opiskelukyvyn palautumista ja erityisesti kuntoutustarvetta on hyvä seurata siellä päivärahakaudella. Jos sitten kysymyksessä on tämmöinen haasteellisempi tilanne, eli työkyvyttömyys pitkittyy tai uusiutuu, niin silloin jo tulisi miettiä, että olisiko sillä opiskelijalla jo siinä kohtaa mahdollisuus opintojen tukemisen ammatillisen kuntoutuksen keinoin, tai onko hänellä jotain muita kuntoutustarpeita. Tällä dialla näet vielä ohjeelliset arviot opiskelun vähäisestä määrästä. Nämä tiedot löytyy kyllä Kela.fi-sivulta myös. No, jos sitten sairauspäivärahaa saava aloittaa opiskelun muutoin kuin vähäisissä määrin, taikka ryhtyy työskentelemään sairauspäivärahalla ollessaan, niin oikeutta sitten sairauspäivärahan ei ole. Opiskelijan velvollisuus on itse seurata, milloin tämä vähäinen määrä ylittyy ja ilmoittaa siitä Kelaan. Ja tämän jälkeen Kelassa tehdään kokonaisarvio ja ratkaistaan, voidaanko opiskelija pitää edelleen työkyvyttömänä ja onko hänellä oikeus sairauspäivärahaa.
Ja kuten tiedämme, niin monet opiskelijat tekevät työtä opintojen ohella. Jos opiskelija alkaa työskennellä satunnaisesti muussa työssä, niin sairauspäiväraha ei voida myöntää työssäolopäiviltä. Ainoastaan siinä tilanteessa kyse olisi hyvin vähäistä työskentelystä, eli esimerkiksi 1-2 tuntia viikossa, niin päivärahaoikeus voi säilyä myös työpäivältä. Kiitos.